Meillä on ollut aivan helvetin hauskaa tänään. Tiedätkö, meitä ei edes juuri haittaa, jos tää jää. Meillä on tämän vuoden ainoaksi keikaksi Suomessa. Luultavasti, jos mennään vaikka, sanotaan nyt vaikka Hämeenlinnaa keikalle, niin siellä on vähän paskempi meininki kuin täällä. Joten tää on aika ok. Onks teillä Kainuu ollut hyvä meininki tänään? Jos Turisas palaa! Jos Turisas palaa jonain päivänä tänne Korpien ja kauniiden kansallismaisemien ääreen, lupaatteko tulla katsomaan? Tässä on aika helvetin monta lupausta. Nähdään jossain päin Kajaanissa, Sotkamossa, Vuokatissa. Mitä täällä nyt näitä on? Innostus on sen verran vähäläistä, että noin kaupungit oli selkeästikin väärät kaupungit. Sitä oli jotenkin liikaa. Jussi, pistä nyt tosta. Tiedätkö mitä? Meillä on jotenkin liikaa aikaa. Jotenkin maagisesti meillä on aivan liikaa aikaa. Me rakas ystävä, vuosien takaa. Mies, joka pyörittää tätä sirkusta. Jättimäiset aplodit Sampalle, okei? Okay? Jos ei tätä miestä olisi, sortuisitte kaaokseen, juoksisitte täällä makuna ja ryyppäisitte niinku viimeistä päivää, yksikään bändi ei soittaisi. Tämä mies pitää tämä homma hanskassa, okei. Okay. Tämä mies sanoo, että meillä on noin 5,5 minuuttia aikaa. Ja sitä me aiotaan kunnioittaa. Se tarkoittaa, että se riittää juuri yhteen viskiryyppyyn ennen seuraavaa biisiä. Koska vaikka Sampa on hyvä jätkä, niin ei me sille yhtään ylimääräistä aikaa aiota antaa, hä? Maistuuks jollekin muulle vielä ennen kuin jatketaan? Meillä on yksi biisi jäljellä. Se mahtuu tähän nyt jäljellä olevaan 5 minuuttiin. Se on illan viimeinen biisi! Se on kiitos teille kaikille! Täristäkää maata, ravistakaa sadettakin pois, kohta se tulee, järjetön kaatosade. Kiitos, että olitte kanssamme. Hyvää yötä Kainuu, stand up and fight! Jotain. Sulla on ottaa korvamonitori korvas tässä kohtaa. Laulakaa! Minä jotakin näin. Blessed are the days when life isn't dead and clear. Oh, turn down, I don't believe. Where are the days I hope I have never stepped on this road? Just God knows how.
Sticks my head to my face.